Joo, me monella tavalla ajattelen tätä maailmaa ja meitä itse kutakin, niin on enemmän tai vähemmän elämän loppusuoralla. Ja onkohan tämä koronaviruksen ilmestyminen koko ihmiskuntaa koskeva Jumalan antama vakava varoitus ja viimeisen ajan merkki? Toiset meistä ovat jo ikääntymisensä tähden elämänsä loppusuoralla. Mutta myös koko maailma on ehkä loppusuoralla kohta viimeisillä kalkkiviivoilla. Jeesus puhui opetuslapsilleen paljon viimeisistä ajoista. Tämän koronaviruksen aikana ei ole kuitenkaan kuullut oikeastaan tai lukenut mitään isompia kannanottoja tai sellaisia ajatuksia siitä, mikä on Jumalan osuus, vaan on unohdettu niin kuin Jumala kokonaan ja pelataan vain ihmisajatuksilla ja tarpeilla. Raamattu kylläkin ilmoittaa selvästi, että mitään ei tapahdu maailmassa ilman Jeesuksen tai Jumalan sallimusta. Mutta tämän ajan ihmiset eivät ole ikävä kyllä enää lainkaan kiinnostuneita siitä, mitä Jumala tulee tekemään lopun ajassa. Apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa jakeessa 6-8 sanotaan. Niin he ollessansa koolla kysyivät häneltä sanoen, Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelille valtakunnan? Hän sanoi heille, ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa voimalla on asettanut. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa aina maan ääriin saakka. No nyt on terveellistä luoda katseensa Jeesuksen paluun aattoon. Kun Jeesus oli lähdössä ylös, hän lupasi meille Pyhän Hengen voiman. Ja tämä voima ei ole sellainen kuin se tänä päivänä näyttää monessa liikkeessä olevan. Se ei ole voima ihmeiden tekemiseen, vaan sen annetaan meille siksi, koska me joudumme olemaan hänen todistajiaan tässä maailmassa. Todistajana oleminen tarkoittaa aina sitä, että myös meidän oma elämämme asetetaan monella tavalla vaakalaudalle. Ja teksti jatkuu sitten seuraavassa 9-11 jakeessa. Kun hän oli tämän sanonut, kohotettiin hänet ylös heidän nähtensä, ja pilvi vei hänet pois heidän näkyvistään. Ja kun he katselivat taivaalle hänen mennessään, niin katso, heidän tykönänsä seisoi kaksi miestä valkeissa vaatteissa, ja nämä sanoivat, Galilean miehet, mitä te seisotte ja katsotte taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin teiltä ylös taivaaseen, on tuleva samalla tavalla kuin te näitte hänen taivaaseen menevän. Sanotaan tämä Jeesus. No, semmoinen kreikan sana houtos, joka painottaa sitä, että nyt on yksi Jeesus, joka on maailman historian tärkein hahmo. Ja siis hänessä, tai tämä merkitsee siis juuri tätä samaa Jeesusta, joka on meille tuttu Raamatun sanasta. Siis häntä, jonka käsissä on yhä naulojen jäljet. Hän ei ole mikä tahansa Jeesus, vaan hän on se haavoitettu Jumalan karitsa, jonka käsissä on meidän elämämme ja jonka me opimme tuntemaan parhaiten monien ahdistusten koulussa. Jesaja 40:31 kerrotaan, että elämämme nyt tai me elämme nyt kirkkauden ajan ihanassa aamun koitteessa. Mutta onko siitä seurannut se,
että me, jotka Herraa odotamme, olemme heränneet ja saaneet uuden voiman, ja meidän nuoruutemme on uudistunut kuin kotka. Onko niin? Vai onko totuus toisenlainen? Että me olemme päinvastoin väsyneitä ja turhautuneita ja pelokkaita. Ja että Jumalan sana on jäänyt jonnekin yhä kauemmas, ja kaikki tässä maassa ja maailmassa tuntuu menevän vain kohti pimenevää kaaosta. Jumalalle ei tässä elämässä näytä enää olevan mitään asemaa julkisessa keskustelussa tämän maailman tilasta. Mutta kun ajatellaan esimerkiksi Suomen viimeisissä käydyssä sodissa, kansa suuresti kokoontui yhteen kirkkoihin ja rukoilivat Suomen puolesta. Ja silloin oli selkeä ymmärrys, että vain Jumala voi meitä enää auttaa. Ja niin hän totisesti auttoi. Nyt tässä uudessa pandemiassa ei Jumalalle näytä olevan enää mitään virkaa. Ei siitä huolimatta, vaikka Raamattu sanoo selvästi, että tässä maailmassa ei tapahdu mitään ilman sitä, että Jumala sallii ja antaa näin tapahtua. Ja suuri kysymys siksi on tänään, onko tämä koronavirus Jumalan lähettämä, ja jos on, niin mitä se merkitsee ja mitä me voimme tehdä. Ja laajemminkin, että mitä meidän uskovien tulee tässä merkillisessä maailman ajassa tehdä. Ensinnäkin tämän ajan suuri haaste on se, että me uskaltautuisimme itse kohtaamaan Jumalan totuuden sanassa Raamatusta. Sillä Jumalan sanassa me seisomme tai kaadumme. Ja toiseksi meidän on syytä todella tarkkaan harkita ja tutkia, tahdommeko me rakastaa tätä totuutta loppuun asti. Toinen Tessalonaiskirje, toinen luku, jakeesta 10. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa. Jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen, sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidaksensa pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, niin että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistynyt vääryyteen. No, lopun aikaa käsittelevät kirjoitukset ovat toteutumassa, niin kuin voimme jokainen todeta Raamattua lukiessamme. Ja Jumala on vielä uskollinen omilleen, siis niille, jotka Sionissa synnistä kääntyvät. Jesaja 59:20 sanotaan, että armollinen Jumala on vielä rakkaasti kutsumassa omaa kansansa kääntymykseen ja parannukseen, jotta hän saisi hoitaa meitä keskellä tuhoutuvaa maailmaa. Tämän parannuksen teon sisältö poikkeaa ehkä monilla tavalla siitä, mitä me olemme ajatelleet. Se on kuitenkin tavattoman yksinkertainen ja selkeä. On hylättävä kaikki muut opit ja kaikki muut evankeliumit ja jäätävä tietoisesti vain ristin evankeliumin varaan. Ja sitä kautta Jeesuksen varaan. Ja antaa sille evankeliumille elämä. Sillä vain siinä on Raamatun mukaan pelastava voima. Sana rististä on Jumalan voima. Vain karitsan veri voi pelastaa meidät Jumalan vihalta
joka on tulossa ahdistuksen aikana koko maailma. Meidän on ymmärrettävä, että karitsan verta ei ole koskaan vuodatettu meidän ajallisen hyvinvointimme tähden, eikä sitä ole koskaan vuodatettu edes meidän sairauksiemme tähden, vaan siksi, että meidän syntiemme aiheuttama oikeudenmukainen Jumalan pyhä viha on poistettu Jumalan omana työnä Golgatan uhrilla. Ja juuri tämän evankelmin varaan jääminen on tämän ajan seurakunnan suurin haaste. Haaste, jota tyhmät neitsyöt eivät voineet enää käsittää, jos ajatellaan tätä sen kertomuksen 10 neitsyöstä sen valossa. Me elämme ehkä juuri nyt siinä hetkessä, jossa jyvät ja akanat seulotaan lopullisesti irti toisistaan. Siinä Jumalan lähettämä väkevä eksytys houkuttelee pois pelastuksesta ne, jotka eivät rakasta ristin evankeliumia. Siis sitä, mikä on pelastuksen perusta ja totuus. Me elämme ajassa, jolloin uskovien, eli 10 neitsyen nyt tässä, valinta on viisaaksi tai tyhmäksi tuleminen. Ajassa, jolloin ihmiset Raamatun sanan mukaan ottavat pedon merkin, ei vielä ihonsa, vaan ensin sydämensä. Sillä kaikki hengellinen hyvä tai paha, mikä ihmiselle tapahtuu, tapahtuu aina hänen sydämessään ja sitten vasta konkreettisessa elämässä. No, Jesajan näky viimeisestä ajasta on hyvin puhutteleva, ja Vanha testamentti kertoo meille asiat aina ihan suoraan lahjomattomasti. Periaate, joka Vanhaa testamenttia lukiessa on syytä pitää mielessä ja joka kerrotaan ensimmäisen korintolaiskirjeen 10.11. Sanotaan: tämä, mikä tapahtui heille, on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille maailmanaikojen loppukausi on tullut. Jesajan kirjan luvun 29 loppuosassa on Jumalan sanan profeetallinen totuus viimeisille sukupolville. Ja tämä luvun päälle kirjoitus on aika kuvaavasti. Aika puhutteleva. Nämä sanat ovat: Juudan hengellinen sokeus ja kuollut usko. Hämmästykää ja ihmetelkää, tuijottakaa sokeiksi itsenne ja sokeiksi jääkää. He ovat juovuksissa, vaikkeivät viinistä, hoipertelevat, vaikka eivät väkijuomista. Sillä Herra on vuodattanut teidän päällenne raskaan unen hengen ja sulkenut teidän silmänne profeettanne ja peittänyt teidän päänne näkijänne. Niin on kaikki ilmoitus teille, niin kuin lukitun kirjan sanat. Jos se annetaan kirjan taitavalle, sanotaan: lue tämän. Niin hän vastaa: ei voi, kun sen lukit. Ja jos kirja annetaan kirjantaitamattomalle ja sanotaan: lue tämä, niin hän vastaa: en osaa lukea. Ja Herra sanoi: koska tämä kansa lähestyy minua suullaan ja kunnioittaa minua huulillaan, mutta pitää sydämensä minusta kaukana, ja koska heidän Jumalan pelkonsa on vain opittuja ihmiskäskyjä. Sen tähden katso, minä vielä teen tälle kansalle kummia tekoja, kummia ja ihmeitä, ja sen viisasten viisaus häviää, ja sen ymmärtäväisten ymmärrys katoaa. Kun mä tätä puhetta valmistelin, mä luin tätä Jesajan tekstiä, sain kohdasta, että mutta pitää sydämensä minusta kaukana, niin mä samalla purskahdin jonkinlaiseen spontaaniin itkuun. Se oli semmoista syvää itkua, joka alkoi yhtäkkiä ja loppui samalla tavalla.
Tässä Jesajan sanassa on kerrottu kuusi asiaa, joista jokainen on sillä tavalla ajankohtainen, että jos me nähtäisiin totuudessa nämä, niin me kauhistuisimme ja särkyisimme Jumalan pyhän ilmestyksen edessä ja alkaisimme rukoilla totuudessa, että Herra saisi revästä rikki meidän oman sydämemme ja antaisi meille armon aikaa etsiä häntä uudestaan. Ja antaa hänen tulla oikeasti ainoaksi meidän elämässä. Tuossa Jesajan kirjoituksessa kerrotaan siis kuusi asiaa. Kerrotaan tyrmistyttävästä ajasta ja sen aikaan saamasta hengellisestä sokeutumisesta. Tämä aika on juuri semmoinen, mitä se on nytkin maailmassa. Toinen asia. Kerrotaan, kuinka hengellinen juopumus valtaa seurakunnan. Kolmas asia sitten kertoo hengellisestä nukahtamisesta ja lopun ajan raskaasta unesta. Ja sitten neljäs asia puhuu Raamatun sanan sulkeutumisesta. Ja viides asia sitä seuraavasta uskon kuolemisesta. Ja lopulta kerrotaan Jumalan vastauksesta kaikkeen tähän. Tyrmistys ja hengellinen sokeutuminen. Mä luulen, että vaikka on vaikea olla näkemättä, että maailma on Jeesuksen sanojen mukaan lähestymässä synnytystuskia, niin Jumalan sanan mukaan se on jo täällä. Jumalan kellossa ei aikaa voi mitata katsomalla jumalattoman maailman menoa, vaan katsomalla ensin Juudan kansaa, eli tässä tarkoitetaan seurakuntaa. Ja juuri nyt on jo kirkoissa ja seurakunnissa tapahtumassa uskomattomia asioita, jotka jättää meidät Raamatun sanalla mitattuna tyrmistyksen valtaa. Ja kaikesta tästä Herra sanoo, hämmästykää ja ihmetelkää, tuijottakaa sokeiksi itsenne ja sokeiksi jääkää. No mitä tämä on? Mekin voidaan kokouksissamme ihmetellä siellä ulkopuolisen maailman pahuutta ja seurakunnankin luopumista. Tällainen muihin tuijottaminen ei kuitenkaan auta. Se sokeuttaa ja turruttaa lopulta sen, joka sitä harrastaa. Se vie Laodikeaan, jolle Jeesus sanoo, etkä tiedä, että juuri sinä olet kurja ja köyhä ja sokea ja alasta. Suuri kysymys kuuluukin, tahdommeko me todella tietää ja nähdä, mikä on totuus Jumalan sydämellä juuri meistä itsestään? Olisihan meille paljon mukavampaa ja helpompaa vain unelmoida kevyistä herätyksistä ja kuunnella profeettoja, jotka niitä lupaavat. Ja tämmöistähän täällä tapahtuu. Ja saman tien sitten nukahtaa huomaamattomasti sokeutumisen uneen. Nukahtaminen on pakoa totuuden kohtaamisesta. Niin kuin opetuslapset Getsemaanessa pakenivat uneen, koska he eivät tahtoneet tiedostaa mitään siitä, mitä Jeesukselle oli tapahtumassa. Vielä samana yönä. Totuus oli heille liian vaikeaa. Viime hetkeen asti he olivat hyväksyneet vain oman unelmansa ja sanoivat, menköön sinulta pois sellainen malja. Älköön sinulle mitään sellaista tapahtu. Mutta niin kuin oli silloin, niin on nytkin tapahtuva, kun Jumalan aika on täyttämässä. Toinen asia, hengellinen juopumus. Millaista on kristityn elämä tänä päivänä Jumalan silmissä? Onko se hengellistä surffailua kokemusten ja tunteiden loputtomassa etsinnässä? Tällainen nykyään
Kaikelle levinnyt hengellinen aalto on kuin juopuneiden hoipertelua Jumalan silmissä. Etsitään mukavaa uskoa miellyttävän Jumalan seurassa ja yritetään olla kavereita Pyhän Hengen kanssa. Etsitään hengellisiä bileitä, joissa Jeesusta ja Pyhää Henkeä käytetään surutta hyväksi erilaisten fiilisten, kokemusten ja juovuttavien tunteiden etsinnässä. Jos tänä päivänä luemme internetistä, katsomme erilaisia kristillisiä liikkeitä, niin se on, ne tulee sieltä heti silmille ja kauhistuttavia asioita tapahtuu, jos ei ole mitään, ja jossa sidotaan tällaiset tapahtumat kaikki niin kuin Jumalan antamaksi siunaukseksi. Ja tämmöisiä juovuttavia tunteita etsitään ja huudetaan, että lisää tällaista, enemmän tällaista. Anna lisää ihmeitä ja merkkejä ja voimaa ja voitelua. Ja muistan, kun Matti Pyykkönen, ystäväni, joka Jumala otti jo ylös tässä vähän aikaa sitten. Hän oli 15 vuotta Kanadassa ja oli silloin, kun siellä oli tämä Toronton herätys, joka oli ensimmäisiä näitä tämmöisiä karismaattisia uusliikkeitä. Ja kun Pyykkönen meni sitten myöhemmin, 20 vuotta myöhemmin sinne ja etsi näitä vanhoja asioita. Hän halusi tietää, että missä ovat nyt nämä kristityt, jotka täällä silloin tekivät suurtekoja. Ja sieltä hän sitten huomasi, että suurin osa heistä makaa hengellisesti sammuneena tai kuolleina jossakin ja itkevät itkua, johon ei löydy lohduttajaa. He joivat itsensä hengelliseen juopumukseen, vaikka eivät viinistä, hoipertelevat, vaikka eivät väkijuomasta. Kolmas asia, raskas uni ja Raamatun sana. Lopun ajan syvä väkevä uni valtaa ihmiset, siis myös uskovat niin paljon kuin ikinä lähtevät mukaan johonkin, mihin ei saisi lähteä. Nukahtaminen on merkinnyt vieraantumista Jumalan sanasta ja mikä pahinta, Raamatun oikea profeetallinen sana sulkeutuu. Raamattua yritetään lukea ja opettaa, vaikka silmät ovat sokeutuneet silmävoiteen puutteesta, niin kuin ilmestyskirja 3.18 sanoo. Maailmaa kiertävät suuret opit lopun aikojen herätyksistä ja voiteluista ovat juopuneiden Raamatun selittäjien valhennäkyjä ja profetioita. Kristikunta onkin suurelta osalta jäämässä tai jo jäänyt juopuneiden tai sokeiden opettajien armoille. Raskaan unen henki on sulkenut meidän silmämme, profeettamme ja meidän päämme, näkijämme. Tämä koskee yleensä sananjulistajia Uudessa liitossa. Raskaan unen henki, ruua tardema, hebreassa, tarkoittaa sellaista transsinomaista unta, mistä ei enää herää. Ja kaikkein pahinta tässä on se, että samalla Raamatun sana sulkeutuu ihmisiltä. Ei hengellisesti sokeutunut tai juopunut voi lukea Raamatun sanaa totuudessa, vaan siitä tulee hänelle lukittu kirja. Silloin Raamatun sana korvataan ihmissanalla ja ihmisopetuksilla, tai sitten omilla ilmestyksillä tai profetioilla. Ja jos julistajat ovat tällaisia, niin sana lukkiutuu myös kuulijoilta. Ja totisesti tämä on tapahtumassa meidän silmiemme edessä.
Ajatellaan vaikka itseämme. Kuinka moni jaksaa vielä lukea Raamattua säännöllisesti? Kun me tulimme uskoon, niin me luimme innokkaasti. Meillä oli pohjaton jano saada tietää Jumalasta ja oppia tuntemaan hänen sanansa. Mutta nyt, miksi tämä on karissut tämä Raamatun edessä oleminen? Miksi? Koska se meitä väsyttää. Me emme jaksa lukea. Me emme saa siitä enää mitään irti. Se ei avaudu meille. Raamattu ei puhu. Ja mikä on syy tähän? Ei kai toivoisin sydämestäni, että se ei olisi meidän hengelliseen elämäämme, joka on alkanut hiipiä, johon on alkanut hiipiä raskaan unen henki, ruoan tarteva. Jumalan sanan terävä ja voimallinen julistus, joka haavoittaa ja parantaa, on korvattu hyvin usein viihdyttävillä kokouksilla, joissa totuuden sijaan etsitään juovuttavia tunteita ja sielullista hurmaa. Minä en tiedä, miten tämä voisi sanoa, mutta ei tämä ole sitä evankeliumia, missä on pelastus. Monet nuoret uskovat sanovat, että he varmasti pelastuvat, jos he vilpittömästi etsivät Jumalaa ja elävät vilpittömästi hänelle. Mutta näin uskoessaan he ovat perustaneet uskonsa omalle vilpittömyydelleen, eikä Jumalan sanalle. Kun Jumalan sanaa ei enää tunneta, lasketaan uskon perustus ihmisten oman järjen ja tunteiden varaisiin mielipiteisiin. Ja sana sanoo, että kuka ikinä menee pidemmälle eikä pysy Kristuksen opissa, hänellä ei ole Jumalaa. Toinen Johanneksen kirje 9. Jo nyt kaikkialla on nähtävä tämä, kun ihmiset nääntyvät janotessaan elämäänsä jotakin pysyvää. Monet etsivät epätoivoisesti elämän sisältöä ja tarkoitusta. Mutta miten on käymässä? Jumalan sana pakenee heitä. He etsivät sitä, mutta eivät löydy. Ja näin on käymässä, kuten Jesaja sanoi edellä 29.11. Niin on kaikki ilmoitus teille, niin kuin lukitun kirjan sanat. Jos se annetaan lukutaitoiselle ja sanotaan, lue tämä, niin hän vastaa, en voi, sillä se on lukittu. Ja jos kirja annetaan lukutaidottomille, sanotaan, lue tämä, niin hän vastaa, en osaa lukea. Ja Aamos 8.11-12 sanotaan näin. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, Herra, jolloin minä lähetän nälän maahan, en leivän nälkää, enkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. Silloin he hoippuvat merestä mereen, pohjoisesta itään, ja samoavat etsien Herran sanaa, mutta eivät sitä löydy. Niin, mikä on sitten seuraus Jumalan sanan katoamisesta? Kristinusko on kovaa vauhtia muuttumassa pelkäksi uskonnoksi. Uskonnolliset rituaalit ja muotomenot eivät anna mitään todellista sisältöä ihmisen sisäiseen kaipuuseen Jumalan luo. Jeesuksen veriuhri mitätöityy, laittomuus lisääntyy ja rakkaus kylmenee. Tässä on tulevaisuus, minkä myös Jeesus on ilmoittanut meille etukäteen sanassa. Ja vielä tämä isänmaamme Suomikin saa kokea Jumalan sanan toteutuvan vääjäämättömästi. Jakeessa 14 sanotaan. Sen jälkeen katso, minä vielä teen tälle kansalle kummia tekoja, kummia ja ihmeitä. Ja sen viisaitten viisaus häviää ja sen ymmärtäväisten ymmärrys katoaa. No mitä tämä tulee merkitsemään? Sen tulemme ehkä näkemään. Mutta varmaa on, että aika on tulossa, jolloin tämän maan viisaat ja ymmärtäväiset vaikenevat. Silloin he hiljaa tuijottavat silmänsä sokeiksi tyrmistyttäviä tapahtumia.
Neuvoa heillä ei enää ole. Liittyminen rahaliittoon tai puolustusliittoon ei enää auta. Jumalan edessä meitä olisi auttanut vain Jeesuksen veren liitto. No, tästä voi vetää johtopäätöksiä. Nyt on siis viime hetki herätä valvomaan. Kun Jeesus puhuu viimeisistä ajoista, hän yhä uudestaan ja uudestaan kehottaa meitä valvomaan. Toisaalta Raamattu selvästi antaa ymmärtää, että aika on niin uuvuttava ja niin unelias, että kaikki tulevat vääjäämättömästi nukahtamaan, sikeämmin tai kevyemmin. Jeesuksen tahto olisi, että me saisimme valvoa. Ja siksi hän niin rakkaasti meitä muistuttaa sen tärkeydestä. Hän kyllä tietää, että pimeys tulee. Pimeys, joka nielee, jos mahdollista, jokaisen. Mutta juuri tämän tähden Jeesus puhuu niin ihmeellisiä sanoja valvomisen autuudesta. Esimerkiksi Luukas 12.37. Autuaat ne palvelijat, jotka heidän herransa tullessaan tapaa valvomasta. Totisesti minä sanon teille, hän vyöttäytyy ja asettaa heidät aterioimaan ja menee ja palvelee heitä. Eli jotakin erityisen suurta siunausta on saada valvoa lopun ajassa. On siis mahdollista pysyä hereillä, mutta se on niin kallis asia, että se on erikseen Jeesuksen sydämelle laskettu hänen paluunsa aattona. Lopun aikana ei enää pysy hereillä itsestään vain käymällä seurakunnan kokouksissa, vaan valvomiseen on erityisesti panostettava. On elettävä lähellä Jeesusta ja hänen sanansa. Ja meidän on pakko katsoa tämän ajan hämmästyksen ja tyrmistyksen läpi totuutta, joka on Jumalan sanassa. Ja jos me tahdomme valvoa, on meidän annettava sille elämämme. Jos me aiomme olla niin kuin muutkin ihmiset, ja varmaan runsaasti yli puolet uskovista, niin me nukahdamme. Nyt on aika nousta horroksesta ja karistaa unet silmäluomista. Ja tämä tapahtuu siten, että me uskallamme päästää Jeesuksen herruuden todelliseksi omassa elämässä. Vihdoinkin. Se on voiton tie, antautuminen ristiinnaulitun Kristuksen edessä. Jumalan valtasuuruuden eteen murtuminen. Ja pyytäminen, että hän saa olla meille Jumala myös käytännön kaikissa asioissa. Ja sydämen uudistuminen maailman hengestä, siitä irti sanoutuminen myös käytännön teoissa, maksoi mitä maksoi. Ei sen tähden, että sillä saavuttaisimme jotain siunausta Herran edessä, vaan sen tähden, että maailman hengen yhteys unettaa meitä niin tavattoman voimallisesti. Meidän sydämemme kaipaa uudistusta ja puhdistusta kaikesta maailman hengestä. Ja se on välttämätöntä viimeisessä ajassa. Siksi meidän kannattaa selvittää ihmissuhteemme, käydä pyytämässä anteeksi ja antamassa anteeksi. Jos Jeesus pesee puhtaaksi salaisimmistakin synneistä ja syövereistä ja vapauttaa uuteen voimaan, jos me tunnustamme syntimme ja selvitämme ne ihmisten maailmassa, jos ne liittyy toisten ihmisiin. Sanoudu irti lopun ajan harhaopeista, uuskarismaattisesta menestysuskosta ja kaikenlaisesta kevytuskosta, mikä hivelee tunteita ja sielullisuutta. Jeesuksen salattu, mutta todellinen läsnäolo syntisen ihmisen elämässä on kaiken tämän arvoista. Mulla on itselleni kaksi kertaa Jumala puhunut
Jumala puhunut mun selvästi minun sydämelleni samat sanat. Samat viiden sanan kokonaisuuden, joka kuuluu, anna minun olla sinulle Jumala. Mitä me vastataan hänelle? Jeesus sanoi Luukas 12.40. Niin olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Ja tämän ajan henki ei enää näytä välittävän Jumalan sanasta ja teoista yhtään mitään. Usko Kristuksen paluuseen on täysin jonkun huvittavan vitsin arvoinen. Suurin osa kristikunnasta vaeltaa vielä pimeässä, eikä juuri ketään kiinnosta Jeesuksen paluu. Tämän ajan kristillisyys etsii siunattua elämää. Siihen siunaukseen kuuluu todellinen, taloudellinen hyvinvointi, terveys ja menestys ja ihmisviisaus. Ymmärtääkseni tätä varten on Jumala antanut tämänkin pandemian, ja ehkä uusia vitsauksia on tulossa ennen kuin esimerkiksi ilmasto-ongelmista päästään enää korjaamaan mitään alkuakaan. Ensimmäisen korinttolaiskirjeen 1.21-28 kuuluu näin. Sillä kun Jumalan viisaudesta maailma ei oppinut viisauden avulla tuntemaan Jumalaa, niin Jumala näki hyväksi saarnauttamansa hullutuksen, siis evankeliumin, kautta pelastaa ne, jotka uskovat, koskapa juutalaiset vaativat tunnustekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta. Me taas saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta, joka on juutalaisille pahennus ja pakanoille hullutus, mutta joka niille, jotka ovat kutsutut, olkootpa juutalaisia tai kreikkalaisia, on Kristus, Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Sillä Jumalan hulluus on viisaampi kuin ihmiset, ja Jumalan heikkous on väkevämpi kuin ihmiset. Sillä katsokaa, veljet, omaa kutsumistanne. Ei ole montaa inhimillisesti viisasta. Ei montaa mahtavaa, ei montaa jalosukuista. Vaan sen, mikä on hulluutta maailmalle, sen Jumala valitsi. Saadaksensa viisaat häpeää. Ja sen, mikä on heikkoa maailmassa, sen Jumala valitsi. Saattaaksensa sen, mikä väkevää on, häpeää. Ja sen, mikä maailmassa on halpasukuista ja halveksittua, sen Jumala valitsi. Sen, joka ei mitään ole, tehdäksensä mitättömäksi sen, joka jotakin on. Toivotan meille kaikille sitä, että me saisimme tulla pieniksi ja vähäisiksi. Mutta tuntea Kristus ja antaa koko elämämme.